ylipäänsä se lepo on aina se tärkein. Hienoa, Saija. Ääni toimii. Onko sulla jotain ihan tämmöisiä ammattiasioita, että sä avaat sun ääntä ennen esityksiä? Joo, totta kai. Varmaan. Ja sitten semmoiset henkiset jutut. Just. Ne on tullut hyvinkin tärkeiksi. Sulla on maneerit, mitä joo, pitää tehdä. Joo, kyllä. Just, kyllä, joo. Totta kai. Aina ei välttämättä ehdi. On semmoisia päiviä, että tuntuu, että ääni on hyvinkin auki. Mm. Ja se on jo aamusta huomaa, että tänään on helppo laulaa. Sen on jo oppinut ton oman äänensä tuntemaan aika hyvin. Mm. Mutta on niitä päiviä, että sit pitää vähän enemmän tehdä töitä sen eteen, että se aukeaa. No, suunnitteletko sä kuitenkin sitten lomia? Vai oot sä semmonen, että sä otat keikkoa sieltä täältä ja sen takia tulee niin paljon, sit sä pidät lomaa, jos on aikaa lomiin? No sanotaan näin, että tää minun urani on ollut semmonen nousujohteinen tässä nyt viimeisen 7 vuotta. Ja sit totta kai, kun niitä keikkoja alkoi tulla, niin niitä otettiin ja niitä otettiin paljon. Ja sit huomattiin yhtäkkiä, että tuli vähän niin kuin seinä vastaan, että enempää ei voi ottaa. Ja sit sitä oravan pyörää oli aika haastava pysäyttää. Mm. Että nyt ollaan kyllä tehty ihan tietoisesti, määrätietoisesti sitä, että otetaan lomia enemmän ja että joka kuukausi olisi joku breikki. Että sit jaksaa aina paremmin. Ja sit se on niinku myös itselle aika ja mielelle tärkeää, että tietää, että se loma on tulossa ja siellä on niitä vapaa-päiviä. Koska kyllähän tämä, niin kuin tiedät, niin hyvin haastava ala on ja ammatti on, että kyllä sitä omaa aikaa tarvitaan paljon, että jaksataan sitten viihdyttää. Siis ajat sä itse auttaa keikoille? Joo, kyllä minä suurimman osan matkoista ajan itse. Ja totta kai mulla on se onni, että mulla on niin pojat lähtee Jyväskylästä keikoille ja pääsen siitä myös kyytiin helposti. Niin, se on myös hieno asia. Tästä me päästään aika hienosti sellaiseen aiheeseen, vakavaan aiheeseen, kun uupumus. Sä oot kertonut, että sä oot ollut uupunut, niin miten se ilmeni sussa? No varmaan aika semmoisella perinteisellä tavalla, että yhtäkkiä huomasin kotona, vaikka oli vapaata, niin saatoin purskahtaa itkemään se tuli ihan arkisissa asioissa esille, että tuttu tilanne. Oli koko ajan väsynyt, että mikään unikaan ei enää auttanut eikä riittänyt, se oli hyvin haastavaa aikaa, mutta miten sä pääsit sit yli? Peruutko sä keikkoja? Varmaan jonkun verran jouduin perumaankin keikkoja silloin ja ottamaan semmoisen vähän pidemmän breikin siihen, mutta se meni itse asiassa sillä lailla ohi, että puhuin paljon ihmisten kanssa, jotka on kokenut tämän saman asian ja sain hirveän paljon vertaistukea siihen ja sitten, että mitä pitää niin kuin tehdä ja mihin pitää niin kuin painottaa se ajatusmaailma esimerkiksi. Hirveän haastavaa aikaa, mutta myös opettavaista ja nyt minä osaan jo tunnistaa itsessäni ne merkit, että kun alkaa olla väsynyt, niin mitä pitää tehdä ja pitää rauhoittua ja pitää muistaa pysähtyä. No, mitkä sun mielestä on, jos ei nyt ajatella, että silloin kun sä olet uupunut, mutta niin kuin tässä normaali taiteilijan elämän työssä, niin mitkä sun mielestä on tämän työn haasteita, suurimmat haasteet? Suurimmat haasteet on varmasti just ne pitkät keikkamatkat, pitkät välimatkat, mitä joskus joudutaan tietenkin tekemään, kun on pitkiä rundeja. Ja yövalvomiset on minulle haastavia, koska mulla on taas henkilökohtaisesti niin, että mä en aamuihminen, mä en saa nukuttua kauhean pitkään. Et sitten mielellään on nykyisin tehnyt sitä, että jään sitten yöksi aina siihen kaupunkiin, missä esiinnyin. Ja tietenkin joskus tulee ajettua kotiin. Pystytkö ottaa päikkäreitä? No pystyn, ja se on kiva katsoa tässä, kun pääsee keikkabussin kyytiin. Niin. Mulla on siinä ihan oma paikka ja mä teen oman pienen pesän. Just. Ja nukahdan siihen. Sulla on siellä pikkusänky. Kyllä. Hyvä. Tavallaan tämä nyt liittyy tähän äskeiseenkin, että kun mä oon kirjoittanut ylös kysymyksiä sulle, että sä olet myös yksi näistä aina hyvän tuulisista esiintyjistä, niin miten sä pidät sen hyvän tuulisuuden yllä silloin, kun sä nouset lavalle ja sun sisällä kuohuu, niin miten sä psyykkaat itse siihen tilan, että ihmiset ei näe sitä, mitä sä käyt läpi? Mä en tiedä, onko mä siinä mielessä onnekas ihminen, että se on jotenkin tulee niin tuolta sisältä syvältä, että oli mulla mitä tahansa murheita tai huolia, niin aina kun mä menen lavalle, niin mulla syttyy sisällä joku valo. Ja se on vaan se hetki, se tila ja ne ihmiset. Ja jotenkin se on, niin kuin, se on mulle semmoinen vähän turvapaikkakin myöskin. Se on ainakin hiljainen. Thank you.
yhteinen kirjaimen. Hyvä Aki Metsälä, hyvä kiipparista. Hienosti soi. Terkut. Thank you.